Ylihellä Huittisen urheiluautoilijoiden kuski ajaa Fiat Bravolla, Tuuli Anna Rusila edustaa Ähtärin urheiluautoilijoita Opel Astralla ja Timo Rajala Jurvan UA Honda Civic. Ja sitten 5 sekunnin Pasi on taulunsa kiikuttanut sivuun ja voisi sanoa, että aika tasainen lähtö tällä hetkellä. Ja kyllä sen tiedän, kun on Rajala menee sieltä ykköspaikalle, mutta mä menisin juuri sanoa, että kun Rusila joutui nyt tuonne kahden herrasmiehen väliin, niin ei kyllä varmasti antaudu. Ja katsokaa Rusilan menoa tuolla. Nyt pitää tiukasti taittaa siitä sisälle. Anna palaa nyt vain sitä ja kyllä katsokaa nyt. Nyt on aivan mieletön taistelu tuossa Rusila vastaan Rajalla. Mutta tämä nyt ei päättyisi hullusti sitten. Ai, siinä Rusila. On kyllä, se on kaatunut, mutta hei, jalka ei noussut kaasulta. Siinä on Tuuli Anna Rusilan tavaramerkki. Meni miten meni, niin sinkki on kireellä. Ja sitten lisämerkki. Se oli jotenkin nähtävissä, että kohta kumpikaan ei antanut periksi. Ja nyt on sitten Rajala, Ylihellä, Rusila järjestys. Ja tuli toivottavasti Rusilan autoon, ei tullut mitään. Vika, mä kannattais merkata nyt lisäleenkin, koska tää on niin mielenkiintoinen lähtö. Mä veikkaan, nyt kun Rusila tuolta sitten iso kulta uuni ja tulee sieltä, voi sanoa, niin hullun kiitto silmissä ajaa poikia takaa, niin siinä joutuu jätkät kyllä vielä helisemään. Katsokaa, Rusilahan on ajanut nyt ton parivaljakon periaatteessa jo kiinni tuossa. Eli nyt nähdään sitten, kuinka tuossa tulee käymään. Siellä nyt nuorineitu Rusila sitten pistää pojat ahtaalle. Rajala menee lisälenkille. Ensimmäinen kaare siellä ainakin sujuu miten kuten toinenkin. Toinenkin menee ihan sinne päin ja sitten vielä kolmas ja siihen Rusilan taakse. Eli Tuuli-Anna nousee yhden pykälän mörkkailla tuonne muutama. Ja vielä unohdan senkin, että Rajala kävi lisälenkillä, vaikka se juuri omensi näin. Ja kyllähän sitten Ylihellä painuu tuonne lisälenkille, niin Tuuli-Anna Rusila tulee lähden voittaa. Siinä tulee käy. Mahtava lähtö. Kolme autoa ja tällaiset kekkerit saatiin aikaiseksi. Huimaa menoa näillä. On niin tasaväkistä kalustoa. Sieltä nyt sitten Jukka Ylihellä. Sori jos välillä saatan sanoa Olli Ylihellä. Tarkoitan kyllä Jukkaa. Jukka Ylihellä menee lisälenkille. Tippuu siinä sitten tuolla trion kolmanneksi. Ja Tuuli-Anna Rusila ykkösenä. Timo Rajala kakkosena. Ja Jukka Ylihellä